Joo, mäkin voisin painaa rekordia nyt. Jep. Rekordia painettu. Jee. Nyt olemme niitä YouTubereita. Vedäks mä nyt tähän alkuun jonkun hienon intro speakin? Vedä vaan, mä voin Mikä sanoa. se meidän kanavan nimi oli? Mä... Hei, tervetuloa! Tänään me aloittelemme toivottavasti ei tähdenlennoksi jäävää YouTuber superstara-uraamme tässä Kaijan kanssa. Mä yritän tehdä tämmösen kunnon myyntipuheen. Mut joo, tänään ideana olisi me mietittiin, että jotain me halutaan pelata, jotain multiplayeria, mitä ei ole ehkä näkynyt hirveästi. Ja päädyttiin tämmöiseen... We were here. We were here, joo. Co-op. Ilmeisesti mä itse asiassa luin tuossa Steamista, niin yksi tän genreistä on kauhu, ja mua vähän jänskättää. Oi voi! Mä sanon vähän niin paljon. Joo. Mä en oo yhtään kauhupeli-ihmisiä, että jos tästä tulee jotain kunnon horroria, niin mä varmaan rage quittaan. Sama. Tai ei rage quit on väärä termi, fear quit on niinku more accurate. Joo. Yes, ready. Mennään. Kyllä. Kiinni starting in 8. 5, 4, 3, 2, 1, 0. En haluakaan pelata. Esk. Control Alt Del. Se on se yksi kommandi, minkä mä osaan. Okei, mä en tiedä kuinka pitkään täällä kuuluisi ladata. Joo. Mä vaan toivon, että tässä ei oo ongelmana se, että mä näin ne graphics sliderit ja mä olin silleen kaikki maksimiin, kaikki päälle, kyllä pystyy. Mun kone on silleen onnen kai! Tasketee! Saskee! Ja mete kunasai! Jarto! Mä Joo. Sori masen. Skääks! Nyt tapahtuu Nyt näin jotain. jalanjälkiä lumessa. Minäkin. Pitääköhän mun... Okei. Tässä on joku graphic cutscene. Joo, mulla tää jäi tähän jalanjälkikohtaan. Tässä näkyy tämmösiä lumietkeilijöitä, etsijöitä, jotain tyyppejä. Mulla näkyy vieläkin vaan jalanjäljet. Oi voi. Tämähän alkoi lupaavasti. Se voi tietysti olla, että mulle vaan näytetään tää kohtaus. Voi olla. Koska meillä on niinku eri roolit. Nyt mä näen jotain. Mä painoin tuolta alakulmasta tuota skippiä ja se saattoi toimia tai sitten suussa olevilla tyypeillä. Nyt näkyy title screen. Okei. Okei, mulle näytetään kaikkea creepy shittiä. Okei, joku tappo nää tyypit. Okei. Tänne tuli tänne massiivinen varjo, että se oli silleen kuolkaa. Ne vaan maassa käsiä, joissa oli lapaset ja sitten jonkun jalat siinä. Joo, just se. Se näytettiin mullekin, nyt mulla on title. Mutta mä oon kävellyt hetken ympäriinsä täällä. Joo, mä oon pomppinut ympyrää jossain nurkassa. Tässä on ollut tämmösiä kreittejä. Mä oon pelännyt lähteä liikkeelle. Joo, siis muakin, vaikka mä sinänsä toivon ja tiedän, että koska mä oon tää librarian ihminen, niin mulle ei tulisi täällä ehkä ketään. Musta tuntuu, että sä oot niinku turvassa. Joo, mutta silti tää on niinku se... Se, että tietää, että sieltä voi tulla jotain, on silleen... Jep. Ja sit siinä on se pelko, että niinku, ei se, että joku tulee, tai niinku, niin. Siinä niinku, se mitä sä pelaat, niin sä tiedät, että jotain luultavasti tulee. Niin, koska mä oon kinda niinku nähnyt joku se tekee ja näin. Jep, ja nyt mä oon vaan täällä, että se saattaa olla tuolla jostain nurkasta hyppää mukaan, ja mä oon silleen, saas. Okei, eli tää Echo tulee... Mä poistuin mun turvallista nurkasta ja täältä kuulutaan kahinaa. Apua. Onks toi... Ne on niinku silmiä? Minkä väriset ne on? Mä just katon. Täällä on juliste, missä on silmiä ja merkkejä. Oi voi. Ne on vihreä ja sininen. Vihreä vasemmalla, sininen oikealla. Sitten tässä on jotain riimui niiden välissä. Mut siis... Joo. Onko ne semmonen niin kun 3 viivaa ristiin ja siinä on semmonen pääkallon näköinen ja sitten oikean puoleen on semmonen tosi niinku A? Ei. Ne on molemmat siis ihan vaan niinku silmiä. Mut siis, kun mä katoin ne silmät ja mä olin silleen, hei cool. Sitten mä käännyin ympäri ja tässä on seinään kirjoitettu verellä The Answer Lies.
Niinku, tai The Answer Lies. Okei. Mä oon silleen... Siis tää, haha. Ja mulla on siinä kirja auki ja siinä lukee verellä kirjoitettuna Between the Eyes. Eli se on jatkoa siihen sun lauseeseen. Ja tässä on näitä riimuja näiden silmien välissä. Jep. Mitäkään? Ja näiden vihreän ja sinisen... riimuja? Anna mulle riimuja. Kyllä. Mulla on vihreä ja sininen silmä. Joo, ne, anna vihreän silmän riimu ensin. Vihreä silmä, se on just se 3 viivaa ristiin ja siinä keskellä on semmoinen vähän pääkallon näköinen. Okei. Joo, se. Ha! Ovi aukesi. Mainiota, me saatiin joku saavutus. Tai mä sain ainakin. Ai jaa, mulla ei achievement pop-uppeja päällä, kun mä inhoan niitä. Joo. Mä oon horo täällä on kaikille. paljon... Onko se ovi meni just kiinni mun selän takana? Mä oon niinku haikii spooked jo nyt. Mulla aukesi ovi. Joo, siis tää menee luultavasti silleen, että on semivuorotellen. Joo. Et se, että mä oon librarian, ei auta mun tilannetta yhtään. Mä en oo turvassa muuten. Joo. No? Okei, täällä on taas... Täällä on niinku laattoja. Mä tulin siis tämmöiseen huoneeseen, missä on niinku 2 ovea, jos toinen on lukossa, toinen on se, mistä mä tulin ja se sulkeutui mun selän takana. Dousa saattais aueta kyllä uudestaan, jos mä haluaisin mennä takas. Täällä on tosi paljon kynttilöitä. Tää näyttää kinda niinku alttarilta tai joltain. Okei. Tai semmonen, tiedätkö, niinku kirkon alttari. Ei semmonen uhrausalttari. Sitten tuolla on joku lasimaalaus. Ja sitten tässä on semmonen maalaus, missä on... Se on niinku ankka tai joku lintu, jolla on etanan kilpi. Etanan selässä. kilpi. 2 soidun välissä. Se on kinda niinku satuloitu sillä etanan kilvellä. Okei, onko se ankka niinku ankka ja sit se pää on toiseen suuntaan papukaija? Ei. Se on niinku, se on niinku ehkä joutsen tai joku. Tiedätkö? Okei, musta tuntuu, että nämä niinku creepit äänet on vaan musiikit. Mä otan musiikkia olemmas. Joo. Hei, mä löysin se. Onko sillä räpylät? On. Se näyttää kahlaa ja pöyheä häntä. Joo. Pyrstö. Ja semmoset töydet päässä. Jes, mainiota, mä löysin se. Tosiaan tää huone, mihin mulle avautui ovi, niin on vaan iso pyöreä halli. Hall, jossa on seinällä ihan vitusti maalauksia. Et mä nyt vähän backsteppaan ja sillä mä saadaan sittenkin olla turvassa. Mä voin pistää tähän slabin tän alle. Ja mulla on tosiaan mulla on hyllyllinen niinku riimuslabei tässä. Niin näet sä siinä sen sun maalauksen lähellä jotain slabia? Kyllä. Alapuolella on 3 riimua. Mm-hmm. Toinen näyttää joltain... Se näyttää huutavalta talolta. Hei, onko sillä semmoset vähän niinku töyhdöt kulmissa? Kyllä, se on just se. Mä näen sen. Okei, mulla on se nyt kädessä ja mä tuon sen siihen maalauksen alle. Joo, se on ensimmäinen riimu. Se on vasemmalta ensimmäinen? Joo, ihan vasemman puoleisin. Yes. Joo, se näyttää joltain niin kuin observatoriolta tai joltain. Okei, mä pistän sen paikalle. Okei. Mulla aukes taas ovi. Joo. Mulla ei auennut tästä huoneesta mitään, koska... Kuuluuks toi sulta? Kuulet sä ton että joku rampagea jossain mätkii shittiin? Mä kuulin niinku yhden äänen ja mä oon silleen Okei, se hiljeni. Mä en tiedä, onko se hyvä vai huono juttu. Niinku staircase, mikä johtaa veteen. Oi voi, please älä sano, että aloitetaan underwater shittiä, mä inhoan niitä. Hyi. Sitten täällä on punaisia putkia ja muutama ikkuna seinässä, mutta ne on niinku muurattu umpeen. Okei. Mä löysin, tai mulla aukesi kans ovi täällä, ja se vie alas dungeoneihin. Ja täällä on joku... vittu. Tää käytävä, siinä tuli yhdet pienet portaat alaspäin, ja sitten tää kääntyy sekä hetkonen. Se kääntyy vaan vasemmalle, koska mä olisin paskunut housuun, jos olisi semmonen, että on 2 suuntaa mihin katsoa ja toisessa on hirviö. Oi voi, ne on ihan hirvittäviä. Hyi vittu, mulla alkoi kuulua jotain background-musiikkia. Tää vesi nousee. Voi paska. Okay. Sitten mä juoksen alas. Älä vaan mene alas, jos siellä on vettä. Siellä on. Hyppäsin mä löysin veden ja mä oikein kirjaimen säikähdin, sitten mä painoin vaan pausalle. Mulla on täällä alhaalla 3 noita valvea. Joo. Onks ne eri värisiä? Hopeinen, kuparinen ja kultainen. Vedä kupari. Mulla on kupariputkia täällä.
Saas. Ses. Vesi nousee yhä. Anteeksi. Oi voi, vettä on pöydällä. Mä en tiedä, osaanko mä uida. Noin. Okei. Alko? Mä avasin. Ainakaan vesi ei nouse enempää. Okei. Ei noussut hetkeen. Onko sulla mitään vinkkiä, että pitäisikö mun jotakin vielä lisää painaa? Eikö siis kääntää valvea? Käännä lisää, koska tää vesi nousi taas. Okei. Mut okei, mä osaan uida. Mut musta tuntuu, että siinä on limitti kuin paljon. Joo, mä avasin hopeisen nyt. Joo. Toivo. Ei näytä muutosta. Onkohan siinä joku, tietsä... Hei, nyt tippu! Vedenpinta tippu. Mä en tiedä mitä sä teit, mutta sä teit oikein. Okei, mä avasin kultasen. Okei. Miksiköhän se on kultainen, koska tässä on kuparisia putkia. Täällä on tunneli, minkä päässä on valoa. Go towards the light. Okei, jotain taas verta seinillä. Nostaa. Miksi et tätä vois käyttää niin kuin jotain muuta kuin verta? Kirjoitusvälineenä, please. Jop. Jos mä lähden nyt eteneen. Joo, mä katson näitä kirjoja täällä vielä. Ahaha. Mä painoin vipua ja se alkuperäinen portti, se hohtava portti, Joo. se nousi. Mutta sitten täällä laskeutui toinen. Tässä on tämmönen pieni niinku tunneli, minkä välissä mä nyt oon. Ja mä näen vielä lähempää ton Bring Down the Guiding Light. Joo. Ja hei, tässä on kompassineula tässä maassa. Ja se osoittaa pohjoiseen. Ja pohjoisessa on se teksti Bring Down the Guiding Light. Eli onko sulla jotain lamppua teemässä pohjoisessa, millä sä voit interaktaa, tehdä jotain? Ei mitään, ei tapahdu. Mutta tiedätkö, mä mietin, että toi Guiding Light saattaa olla metafora. Joo, sä se oot on mun metafora. Guiding Light. Eli sun pitää Siis, mennä alas johonkin ehkä. Mä oon täällä yläkerrassa, mä nyt tajusin, mulla on täällä se huone, missä... Aluksi mä olin silleen, oh my god, täällä on siis lasimaalaus, missä on jonkun ilmeisesti kuninkaan kuva ja sillä on kirja kädessään ja tällä ja mä olin silleen, ehkä se on niin kuin joku jumalkuva tai jotain, en mä tiedä. Mut sit mä käännyin kattoon alaspäin ja tohon karttaan on ilmestynyt värillisiä merkintöjä. Ahaa. Mut mä en tiedä, onko se tullut siitä vivusta vai onko se vaan joku niin kuin... Mä käyn kurkkaan alhaalta, jos mä pystyisin katsoa sitä lähempää, koska toi oli tosi hankala. Ne on tässä. Mitkä? Vieläkin. Ne merkinnät? Okay. Joo. Onko pohjoisessa jotain valoon liittyvää kenties? Punaisia merkintöjä. Punaisia. Tää on punainen tää portti, minkä edessä mä seison. Joo. Tää oli niinku valkoinen hohtava tää eka portti, ja tää toinen on niinku tämmönen karmiinin punainen. Tiedätkö mitä mä tajusin? No. Tässä on soihtuja, mä voin sammuttaa ne soihdut. Bring down the guiding light. Mä sammutan ne. Joo. Ei sit. Okei. Joo. Mulla on... Kaikki nämä kirjat on ohjeita. Kaikkea niin kun... kun aloitat täältä, niin liikkuu 3 askelta tuonne ja sitten 2 tänne ja tämmöstä. Mä luulen, että ne liittyy, koska... Mä en voi uskoa, että mä olin näin tyhmä. No. Mähän sanoin, että tää portti tuli alas siinä kohtaa, kun mä nostin ton valkoisen portin. Joo. Mä en tajunnut...